ollut saatana hyvä tuuri, että koira ei mennyt rikki. Tämä vitu aparaatti. Hinta oli kyllä hyvin ostajaystävällinen, mutta kato, tuon verran sain tehtyä. Metri. Mitä oot Siraa mieltä, oliko hyvä kone? Niin, eikö ollut ihan perseessä tuo? Onkohan Jonnin näköistä takkuuta tämmöisellä ilmaisella vehkeellä vai pitääköhän ostaa sitten jostain Jonnin näköinen parempi versio? Mut sen verran minä sanon tästä koneesta, että helveti hyvä. Ja kyllä varmaan kaiken sen sähkön, minkä se otti, niin varmaan käytti tarpeeseen. Perkele, minä olen tyytyväinen siitä, että se minkä ilman suo, niin ei tarvii ruveta sen kummemmin narisemaan.